know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow. It's R-A-W, R-A-W. You're looking at the Grand Wizard. Snookerissa niin kiehtoo se, että on niin äärimmäisen vaikea peli, että tässä niin vaaditaan monta osa-aluetta. Että ei sitä moni aloittelija ymmärrä sitä vielä, että keskittyy niin paljon siihen vaan pallon pussittamiseen. You're looking at the Grand Wizard, warlord, vocal cord so vicious. And I don't have to show riches to pull off with some bad bitches. And it ain't about chivalry, it's about dope lyrics and delivery. It's about my persona, ain't nothing like a man. Tavallaan tämä ammattilaisura, niin se on niinku se viimeinen askel sitten. Ei oikeastaan itse mitään hajua, että minkälainen se systeemi on siellä. Nyt tämä ensimmäinen kausi katsotaan ihan miten siellä menee ja sit voi alkaa laittaa niinku sellaisia tavoitteet itsellensä ja sit täytyy vaan kohentaa lujempaa reeniä ja näin edespäin. Tästä on nyt joku 4,5 vuotta aikaa, kun mä tämän pelin aloitin ja isän kautta tää peli tuli tutuksi. Englannissahan tää peli on samalla lailla tunnettu kuin joku Suomessa esimerkiksi hiihto. Se lähti siitä niin ihan sellaisen viikkoharrastuksena ja ajanvietteenä ja sitten isän perusti oma pelisali ja sitten tuli koko ajan oltua enemmän tekemisissä tämän pelin kanssa. Ja tämä ammattilaisura, niin se on niinku se viimeinen askel sitten. Ei oikeastaan itse mitään hajua, että minkälainen se systeemi on siellä. Nyt tämä ensimmäinen kausi katsotaan ihan miten siellä menee ja sit voi alkaa laittaa niinku sellaisia tavoitteet itsellensä ja sit täytyy vaan kohentaa lujempaa reeniä ja näin edespäin. Että se on kuitenkin tosi kova tie, että päästä. Että siellä on 700 kaveria, mitkä painaa aivan täysillä samalla lailla kuin minä. Ja niillä on kuitenkin paljon paremmat edellytykset lähteä Englannista kuin esimerkiksi mulla Suomessa. Että niillä on huippuvastustajaa, kenen kanssa harjoitella koko ajan ja niillä on kovia kisoja, mitä ne käy läpi. Ja tämä kisakokemus, niin se on tärkeää, että pystyy niinku tuomaan sen pelin sieltä harjoituspöydältä sinne kisatilanteeseen. Ja nimenomaan sen kokemuksen myötä sit paranee se kisapeli. You niggas know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow. You niggas know my pyroclastic flow. It's R-A-W.